Perifeerisen eli ääreislaskimon kanylointi, suljettu laskimokanyyli. Perifeerisen laskimokanyylin laitossa tarvittavat välineet asetetaan desinfioiduin käsin puhdistetulle toimenpidepöydälle. Perifeerisen laskimon kanyloinnissa tarvittavat välineet staasi, steriili korkki, käsien desinfektioaine, särmäisjäteastia, suljettu turvakanyyli, käyttövalmis keittosuolaa sisältävä huuhteluruisku ja täytetty kolmitiehana, laskimokanyylin kiinnitysteippi, ihonpuhdistuslappu ja tehdaspuhtaat suojakäsineet. Ennen toimenpidettä esittele itsesi ja varmista potilaan henkilöllisyys sekä kerro toimenpiteestä. Desinfioi kädet ja aseta staasi potilaan käteen. Etsi kanyloitava suoni palpoimalla. Puhdista pistokohta alkoholitaitoksella yhdensuuntaisella vedolla ja anna ihon kuivua. Desinfioi kädet. Pue tehdaspuhtaat suojakäsineet. Poista kanyylistä suojus. Ota kanyylistä kolmisormiote. Varmista, että kanyylin neula-aukko on ylöspäin. Kiristä potilaan ihoa. Pistä kanyyli laskimoon noin 30 asteen kulmassa. Työnnä kanyyliä varovasti eteenpäin, kunnes indikaatiokammioon tulee verta. Vedä neulaa ulospäin ja vie samalla loput kanyylistä laskimoon. Vapauta staasi. Vedä neula kokonaan pois ja laita se suoraan särmäisjäteastiaan. Yhdistä kanyyliin valmiiksi täytetty letkullinen kolmitiehana, jossa on kiinni fysiologista keittosuolaa sisältävää ruisku. Avaa kolmitiehana ja huuhtele kanyyli. Näin varmistat kanyylin toimivuuden. Kiinnitä kanyyli kalvollisella kiinnitysteipillä siten, että pistopaikka jää näkyviin. Poista huuhteluruisku kolmitiehanasta ja sulje hanan suuaukko steriilillä kertakäyttökorkilla tai venttiilitulpalla. Kiinnitä kolmitiehana ihoteipillä potilaan käteen. Kirjaa perifeerisen laskimokanyylin koko, paikka ja asettamisen ajankohta.